Sodoma, kaupunki, jonka synti huusi taivaaseen asti. Kaupunki, jossa ihmiset olivat unohtaneet kaiken kyhen. He douroivat Jumalan käskylle ja pilkkasivat kaikkia hyvää. Mutta eräänä yönä taivas lähetti 2 enkeliä. He eivät tulleet tuomitsemaan sanoilla, vaan teillä. Heidän askeleensa ravistelivat maata, ja heidän katseensa levisti pimeyden. Heidän tehtävänsä oli selvä. Pelostaa ne, jotka vielä voitiin pelostaa. Ja tuota se, mikä oli muuttunut korruptioksi ilman toivoa. Lot, ainoa oikeamielinen mies, varoitettiin. Vee perheesi ja lähde. Älä katso taaksesi. Mutta kun aamu nousi, tuli jo rikki satoi taivaasta. Sodoma taloi, ja sen huuto voimeni tuhkaksi. Se ei ollut vihan hetki, vaan oikeuden hetki. Jumalan enkelit eivät toimineet vihasta. He toimivat pyhästä käskystä. Ja sinä päivänä maailma oppi, että kun Jumala varoittaa, se ei ole pelottelua, vaan viimeinen mahdollisuus pelostua.